kalasta kohdattiin. Niin olin kasvoinen henki, sä vierelläni vaan mut on. Hattuiset juukset rinnoillasi. Mites Perttu, kuinka monta vuotta siitä on, kun te täällä teatterilla tehtiin edellinen lauluilta? Se oli 2009 keväällä. Niin, lauluja kanaalin partaalta, eikö? Joo. Ja siitä lähtien oikeastaan meidän näyttelijät ja henkilökunta, kapellimestari Perttu Suomisen mukaan lukien on toivonut, että täällä teatterilla tehtäisiin uusi lauluilta. Ja näin ollen sitten viime keväänä päätettiin ruveta koostamaan tätä laulu- ja tekstiesitystä. Kuuluuko tämä teille? Ei etäisyys, ei vuodetkaan, ei mikään meitä erota, kun hetken musiikkia tässä on oikeastaan laidasta laitaan, ihan Tauno Palon esittämistä biiseistä taitaa mennä just tähän tehosekottimeen, Johanna Kurkelaan. Ja Eerini ja Eeri, niin on ihan tämän talven hittejäkin tosiaan. Eerinin Popeda ja hyvin monenlaista musiikkia ja aika yllättäviä tekstivalintojakin. Tekstitkin on oikeastaan, tai tämän esityksen runko on peräisin näyttelijöiden ideasta. Eli rungon muodostaa Anja Erämaajan runokirja Kuuluuko tämä teille, mistä nimikin on tullut. Ja muita tekstejä on sitten Tiina Lymiltä, piispa Irja Askolalta, Mark Levenkuudelta ja Tuomas Kyrön Mielensä pahoittaja tekstiä on myös. Ja sitten semmoisesta kokonaisuudesta kuin Naisten juomaa, niin siitä on Miira Karhulan teksti Ihkua tsidukkaa. Ei mikään meitä erota, kun hetken vain sut pitässä. Meillä on 3 hengen orkesteri, mutta mä just laskin, että meillä on 15 soitinta käytössä kuitenkin. Että sillä pienellä porukalla tehdään aika monipuolisesti kuitenkin tämä säästyspuoli tässä. Ja sitten pari näyttelijääkin soittaa vähän rytmisoittimia ja rumpuja ja kaikki. Mies on mieltä ja ruumista ja kaikki 8 henkeä. 630 kiloa. Maksimiteho. Tervetuloa. Tervetuloa.